Moi, mä oon Saila-Mattila ja tää on osa mun suoritusta tälle kurssille. Mäpä jaan kuultua. Toivottavasti se näkyy nyt. Eli siis aiheena on traumatisoituneen asiakkaan kanssa työskentely. Aluksi mä määrittelen 2 käsitettä, eli vakauttaminen ja maadottuminen. Vakauttaminen on siis osa tällaista Pierre Janetin traumahoitomallin mallia, ja se on tämän mallin ensimmäinen vaihe. Ja siinä tärkeää on, tai sen fokus on traumaoireiden vähentäminen ja vakauttaminen. Työskentelyssä kuuluu huomioida trauman jättämät keholliset, emotionaaliset ja kognitiiviset oireet, joita kutsutaan niin sanottuina jälkinä. Tässä pyrkimyksenä on tutkia tapoja hahmottaa ja säädellä oman kehon vireystilaa. Esimerkkejä kehon vireystilasta on tämä ylivireystila, alivireystila ja sitten oikeastaan vireystilojen tällainen sietoikkuna, eli siitä puhutaan tällaisena optimaalisena vireytenä. Ja pyrkimyksenä on siis vakauttamisella palauttaa turvassa olemisen kokemus. Se linkittyy polyvakaaliteoriaan, joka auttaa ymmärtämään, kuinka työntekijän terapeuttinen läsnäolo voi vahvistaa asiakkaan turvallisuuden kokemusta hermoston tasolla. Maadottuminen on osa tätä vakauttamista. Tavoitteena on saada etäisyyttä voimakkaisiin tunteisiin tai toimintaimpulsseihin, kuten ahdistukseen, häpeään, itsetuhoisuuteen tai päihteiden himoon. Ja lopulta maadottumisen tavoitteena on kyky olla läsnä omassa kehossa ja kokea turvaa siinä. Maadottumisen avulla voidaan tavoittaa ja säilyttää siedettävä vireys ja tunnetila. Siinä ikään kuin tasapainoillaan 2 ulottuvuuden välillä, eli ideaali olisi kyetä tiedostamaan kehon tämä ulkoinen todellisuus ja sitten kestää kehon ja mielen sisäistä olotilaa. Kun ihminen kokee merkittävää psyykkistä kipua, voi tuntua siltä, että tämä kipu ottaa vallan ja ikään kuin olisi sama asia kuin tämä henkilö itse. Mä oon valinnut tällaisen tilanteen niin kuin esimerkkitapaukseksi. Ja tämä tilanne on siis sellainen, että asiakkaana on 16-vuotias lastensuojeluyksikköön sijoitettu nuori, joka on käyttäytynyt aggressiivisesti yksikön tiloissa. Hän on riehunut käytävillä, hajottanut ja heitellyt tavaroita ja on käyttäytymisellään vaarantanut oman turvallisuutensa. Ja tämä on sitten katsottu myös tämän toiminnan vahingoittavan yksikön omaisuutta merkittävästi. Niin hänet on laitettu kiinnipitoon ja tämä tilanne on sitten itse asiassa tämän kiinnipitotilanteen jälkeinen purkukeskustelu tämän nuoren kanssa. Tässä tilanteessa aluksi nuorelle selitetään tätä kiinnipitotilannetta aikuisen silmin ja kerrataan syyt, miksi aikuinen teki päätöksen kiinnipidosta. Sitten nuorelta kysytään hänen omia näkemyksiä tapahtumista ja mitä hän on kertiöksi kokenut siinä tilanteessa. Jos hän on halukas, niin häneltä myös kysytään, että osaisiko hän kertoa niitä syitä, että miksi hän on käyttäytynyt niin kuin käyttäytyi ja että onko hän kokenut vastaavanlaista kiinnipitoa aikaisemmin. Ja tämän keskustelun lopuksi nuoren kanssa tehdään 2 maadottumisharjoitetta. Näiden harjoituksen tarkoituksena on auttaa nuorta hahmottamaan hänen kehon mieliyhteyttä ja myöskin auttaa ymmärtämään oman kehon ylivireystilan merkkejä. Tällaisessa tilanteessa on tärkeää huomioida se, että ohjaaja suhtautuu kunnioittavasti tätä nuorta kohtaan, koska nuori tarvitsee aikuisen mallia ja samaistumiskohdetta tilanteen rauhoittamiseen ja jäsentämiseen.
Täten nuorille voi, tai ainoastaan tavallaan sellaisen mallintamisen kautta nuorille voi kehittyä sisäinen toimintamalli, jonka avulla hän itse pystyy rauhoittamaan itsensä. Myöskin ohjeen kehollinen viestintä on tärkeää. Äänen sävy, avoin asento, pehmeä katsekontakti ja rauhallisuus eleissä ja hengityksessä viestii turvallisuudesta. Ja tärkeää on myös, että ohjaaja on aidosti läsnä ja haluaa ymmärtää, on avoin tämän nuoren kokemuksille ja myöskin, että hänellä on tällainen avoin asenne. Joo, nyt mä oikeastaan menisin tähän ohjaustilanteeseen. Eli mä aloitan sen näin. Joo, siis mä aloitan sen kertomalla nuorelle vähän taustaa näistä vireystiloista. Eli kehosta jokaiselta löytyy erilaisia vireystiloja, olisi optimaalinen tila. Sitten löytyy alivireystila ja ylivireystila. Ja näitä tällaisia vireystiloja voi opetella tunnistamaan sen perusteella, että miten ne näyttäytyy ihmisten kehossa. Tällainen ylivireystila, joka on todennäköisesti ollut sullekin tässä kiinnipitotilanteessa tai ennen sitä päällä, niin se useasti näyttäytyy kehossa säpsähtelynä, hyperaktiivisuutena, levottomuutena, joka voi näkyä sillä, että heiluttaa jalkoja, lihasten kireytenä, unettomuutena, painajaisina, ärtyneisyytenä, räjähtelynä, jännittävien kokemusten hakemisena ja sitten myös vatsaongelmina. Kokeillaan nyt yhdessä kehon lihasten jännittämistä ja rentouttamista. Eli jännitä molempia käsiä ja purista nyrkit yhteen. Lasketaan 7 sekuntia, kun tehdään tämä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sitten vapautetaan kädet ja annetaan niiden roikkua rentoina. Miltä tämä tuntui? Heräskö sulla jotain tiettyjä ajatuksia? Entäs huomasitko sä, että kiristykö esimerkiksi sun kasvojen lihakset myös? Kokeillaan seuraavaksi jännittää olkapäitä. Eli nostetaan ne korviin asti ja pidetään ne siellä 7 sekuntia. Vapautetaan alas. Miltä tämä tuntui? Se on myös tosi ok, jos nämä ei oikeastaan herättänyt sinussa mitään erityisiä ajatuksia tai fiiliksiä. Kuitenkin tällainen paineen ja puristuksen tunne nyrkeissä, käsivarsissa ja olkapäissä on esimerkkejä kehon stressistä ja mahdollisesta ylivireystilasta. Katsotaan nyt tällaista harjoitusta, jolla ylivireystilaa voidaan kehossa purkaa. Tehdään tällainen maadotusharjoitus. Eli nouse tuolta ylös ja ota rento asento. Laita jalat lantion leveydelle. Suorista selkä niin, että sun ryhti on mahdollisimman hyvä. Anna huomioon laskeutua päästä ja ajatuksista alas koko kehoon kohti jalkoja. Tunne jalkojen kosketus lattiaan ja anna kehon painon laskeutua maan kannateltavaksi. Tässä vaiheessa voit myös sulkea sun silmät, jos sä haluat, mutta ei ole. Mä en itse tällaisessa harjoituksessa halua sulkea silmiä. Sitten hengitä syvään sisään. Ja voit oikein huokasta, kun hengität ulos. Hengitä uudestaan syvään sisään.
Ja sä voit antaa, että uloshengityksellä tänne huokaisun tuntua koko kehossa. Sitten jatketaan hengittelyä, mutta aloitetaan olkapäiden pyörittäminen. Pyöritä olkapäitä taaksepäin rauhallisella ja niin laajalla liikkeellä, kun tänään tuntuu hyvältä. Yes, tosi hyvä. Ja näin mä siis vetäisin tuollaisen niin mahdottomisharjoituksen tällaisessa tilanteessa nuorille. Ja sitten tässä on vielä nopeasti lähteitä, mitä mä käytin tässä esityksessä. Kiitos.